pyörimään tämä homma. Ja lähdetään ihan tässä näin, kelataan tätä tässä. Tämä on kiva, koska sulla menee kuulo ja mulla menee näkö. Mulla menee sekä että. Niin, tuossa okei. Okay. Joo, sä oot syntynyt 26, sä oot niin suurin piirtein sama ikäpolveen kuin Pave. Paavo, mua on 1,5 vuotta vanhempi. Vanhempi just oli, joo. Ja tässä sitten, kerrosti ihan tästä alusta. Sinun koulutuksessa muuten kävit, miten paljon koulia yleensä oli? Mä olin 5 vaille ylioppilas. Mä olin sitten Intissä siellä just ne loppuvaiheet. Ja meillä silloin Intissä olleelle tarjottiin semmoista typistettyä ylioppilaskirjoitusta, mutta mä mokasin sen ja mua nyt kaduttaa se. Ei niin kuin loppuelämän takia, vaan se, että ei tee yhtä asiaa valmiiksi. Ei se ole mun elämäni vaikuttanut ollenkaan, mutta vaan mä tykkään, että jos sä aloitat jonkun duunin, niin sun täytyy tehdä se valmiiksi. Että se on semmoinen pieni häpeä. Se oli meillä, katso, mä oon ihan samanlainen ihminen, se oli meidän sukupolvella etanoliisi se, että jossain vaiheessa sitten kun oli nämä sodat ja kaikki, vaikka nyt 10 vuotta meillä on ikäerä suurin piirtein, niin sitten se koulussa löi niin kuin sleperiksen. Ja minullakin pitkä saksa, että minä inhosin yli kaiken. Joo, no se on nyt oli kaiken kaikkiaan sille, tietyllä tavalla levotonta aikaa. No niin, sitten se, se 47 tosiaan meni sitten Axel Holmströmille. Ja sitten, mutta se rupesi harrastamaan sitten jo jatsia siinä vaiheessa jo. No kato, tämä musiikkiharrastus tuli joskus sodan aikana 42, kun me oltiin tietysti siihen, mitä meidän radiosta tuli siis. Kansanmusiikkia, saksalaisia iskemiä ruvettiin sitten lyhyitä aloilta etsimään ja BBC:ltä tähän löytyi musa. Tuli semmoisia jänniä propaganda-asemia, varsinkin yksi, josta mä en... Se nimi oli Deutsche Kurzwellensender Atlantik, josta tuli hirveän paljon siis Ylen Milleriä. Kaikkea tällaista ja sitten propagandaa. Se oli luultavasti siis liittoutuneiden propaganda-asema saksalaiset. Siinä oli paljon semmoisia juorijuttuja, niin kuin Saksan sisäisiä juttuja, kaikkea jännää. Mutta kuitenkin sieltä tuli hyvää musaa ja sitä kuunneltiin. Ja sitten me tutustuttiin. Me ollaan Paavon kanssa useasti ihmetelty, että missä me oikein tutustuttiin. Se oli luultavasti about 43. Jossain kotihipoissa. Ja siellä vaan tykästyttiin ja todettiin, että musiikki on molempien intohimoja. Ja samalla ei musiikki vielä, niin kuin justiin tämmöinen tanssi, swing, Miller, etc. Semmoinen perus swing-musiikki, joo. Ja Harri tuli kuvioihin. Vähän myöhemmin, koska Harri oli meitä muutaman vuoden nuorempi. Se oli jo sota loppu, koska Harri sairastui polioon. Ja mä olin Harrin kavereista ainoa, joka kävin katsomassa sitä säännöllisesti sairaalassa. Täältä kuitenkin sun jälkeen, kun Harri sairastui. Se oli jotain siis 45-6. En mä muista, mutta jossain... Oliko Harri alkanut soittaa rumpuja ennen sitä? Mutta se oli jo niin kuin sodan jälkeen. Harri soitti rumpuja ja... Sillä oli Harrin musiikkimaku oli hyvin erikoinen. Harri siis piti niin kuin perinteisestä niin sanotusti vanhasta jatsista. Ja sitten sillä oli yksi semmoinen hirveä favorite, Trick Trommler Bimbo. Joku englantilainen, saksalainen tämmöinen
joka pärisytti, tiedätkö semmoista tietynlaista epämuusikin, mutta se oli Harrin iso idoli. Sitten Harrin ihanne oli Victor Sylvester, joka on semmoinen englantilainen ballroom-bändi, joka soitti strict-tempo tanssimusiikkia. Ja Harri piti sweet-musiikista. Ja sitten oli jännä, että just tämmöinen kontrasti, siis just joku tämmöinen strict-tempo dance music ja sitten New Orleans. Ja mieletön kuulu värillä, mutta... Sitten täällä on ilmeisesti niin verenperintöllisesti kiinnostu siihen jiddismusiikkiin tämmöiseen. No totta kai se kuuluu siihen kulttuuriin, mutta ei se tullut niin kuin meidän yhteiselossa mitenkään esiin. Mutta se että Harrilla oli tuota silloisissa olosuhteissa ihan mieletön levykokoelma. Ja hemmetin hieno levyvaihtaja, tietysti semmoinen oikein iso kaappi, jossa oli latoa 20 levyä. Ja Harrin luona mä opin Frank Sinatran ekat levyt Tommy Dawesin kanssa. Ja siitä lähtien Frank Sinatra on pysynyt mun siis tosi suurena idolina. Mitäs muuten teidän taustalla tuli mieleen? Minkälaista kodista sä oot lähtenyt? Oot sä ihan tavallista? No mun isäni hän kuoli jo 30, mutta isä oli graafinen taiteilija ja äiti oli tekstiilitaiteilija. Mm. Ja isähän oli maineikas taiteilija, tehnyt Hesarin logoon isän käsialaa ja Viipurin tornin freskoton isän maalaamia. Ja täällä Helsingissä Capitol Teatterin kattomaalaukset on isän tekemiä ja isän jäljiltä on hirveän paljon kirjakuvituksia ja kaikkea tämmöistä. Äiti taas teki tekstiliä ryijyjä. Mutta taiteellisesta kodista niin kuin lähtee. Kyllä joo. Ajattelin vaan sitä, kun Pavehan tässä on tämmöistä kauppiaskodista ja samalla Harrikin oli kauppiaskodista. Joo, että se oli jännä, että heillä ei ollut... Paavolla varsinkaan ei ollut siis niin kuin musikaalista taustaa. Tosin Paavon äidin serkku oli ennen pianisti kuin Tapio Ilomäki, joka teki paljon filmimusiikkia, viihdemusiikkia, että jotain siellä oli. Mutta periaatteessa Paavon kodissa puhuttiin, kun niillä oli se agentuuriliike, niin puhuttiin kauppaa ja Paavo vanhempi Brody, hän oli, ja osittain Paavokin oli mukana siinä vanhempien business-hommassa. Ja Harrin vanhemmat taas äidillä oli tekstiilikauppa Fredan ja Lönkan kulmassa. Ja isällä oli pukutehdas Lönnrotin ruutta vähän ylöspäin. Ja sitten se oli niin kiva, että silloin kun me ruvettiin niin vakavasti puhumaan Skandian perustamisesta, niin Harrin vanhemmat ei päästänyt niin kuin Harria mukaan. Se Harrin vanhemmat ei luottanut Paavoon ja minuun, että ne on tommosia hunsvotteja, että ei niillä ole fyrkkaa, että ei voida luottaa. Joku tämmöinen siellä oli. No kyllä olisi pikkasen taaksepäin, niin siinä kotihippoimissa tapasit Paven. Ja sitten rupesit niin ehkä kavera enemmänkin ja puhumaan musiikista ja muusta ja hankkimaan levyjä. Joo, ja se oli sitten jo... Paavahan oli intissä ja mä olin kans intissä, että tämä meidän sitten niin kun tämmönen aktiivinen toiminta alkoi sitten heti rauhan tultua. Ja meidän Paavon kanssa yksi kova business oli, että me kierrettiin Helsingin divareita. Ostettiin levyjä kilokaupalla ja siellä oli sitten joukossa, tietysti jos me ostettiin semmoinen joku 100 levyn pino, niin siellä oli 5-6 oikeita levyä, tietysti artishowta tai jotain, jota myytiin siis. Fatsanin kahvila oli Helsingin semmoinen oppikoululaisen nuorison keskuspaikka, jossa oli everybody. Sekä suomenkielisiä että ruotsinkielisiä. Ja siellä ostettiin ja myytiin siis. Ja just tämä Paavo ja mun, se tavallaan niin kuin alkoi sen levykaupan. Ja muistan yksi jännä juttu oli, niin meidän asiakkaana oli yksi joku kundi, joka teki mustan pörssin kauppaa.
Ja silloin tämmöinen hyväkuntunen 78 artichoben niin kulma tai joku, niin se maksoi jotain siis 2000 markkaa tai jotain. Ja tämä kaveri, se ei erikoisimmin niin kuin tykännyt musiikista, mutta tietysti se on helvetin hienoa, jos on hipoissa, voi soittaa tiedätkö, swing-levyjä. Ja se otti ja maksoi mitä vaan. Sitten se joutui poliisin käsiin ja se ei joutunut vankilaan, mutta sieltä tuomittiin hirveät sakot ja se joutui myymään takaisin niitä levyjä. Ja totta kai se tuli myymään niitä meille. Me löydettiin jokaisesta levystä hirveästi. Tuossa on naarmuja, tuossa tiedätkö? Ja jos oli maksanut levystä 2000 markkaa, niin tuossa on naarmuja, että okei, että saat 700, ehkä tiedätkö? Että me tehtiin siis, just tämän yhden kaverin kanssa tehtiin bisnestä siis mennen tullaan. Mutta jos sä olisit, no, Pave on kertonut kirjassa, että hänellä oli sitten kotona levyvarasto, mistä hän myi, että kun sitä... Joo, koska Paavon koti oli, se oli niin kuin meidän, koska se oli keskellä Helsinkiä, niin se oli meidän semmoinen toiminnallinen keskuspaikka. Mä asun Kruunuaassa, Pohjois-Rannassa, ja tietysti tämä Paavon koti Fredalla oli noin sijainniltaan edullinen paikka. No jos sitten rupesitte käymään Ruotsissa hakemassa sieltäkin levyjen myyntiäksi, niin? No ei, kato, me tuota sitten niin yhdessä vaiheessa niin me ruvettiin, koska Ruotsihan oli tietysti semmoinen ensimmäinen ulkomainen maa, johon me rakennettiin yhteyksiä. Mulla osittain jo se, että mulla oli sukua Ruotsissa ja me kirjoitettiin orkesterjournaalille niin uutispakinoita Suomesta ja saatiin siitä jotain pikkupalkkioita, joilla me ostettiin levyjä. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa, niin kun rupesi tulemaan amerikkalaisia bändejä Ruotsiin, niin me järjestettiin konserttimatkoja Ruotsiin, että me chartattiin lentokone ja tehtiin siis sen verran bisnestä, että me päästiin itse ilmaiseksi. Koska tämä suunnin piti tapahtua muissa? No, se oli kuitenkin 50-luku ilmeisesti jo. No tämä oli 40-luvun loppukulta. Silloin kun siellä oli Ruotsissa oli Dizzy Gillespien bändi, Stan Kentonin bändi ja mitä kaikkea siellä oli. Mutta oli tietysti, Paavo oli se organisaattori, jos näin voi sanoa. Joo, okei. Okay. No joo. Se levybisnesistä vain pikkuhiljaa ihmisiä tuli näin konttia ja muuta. Ja sitten tuli tämä Swing 45. Joo, se perustettiin siis heti sodan jälkeen. Me todettiin, että jotain täytyy tehdä ja perustettiin siis tämä Swing 45, joka oli tämmöinen swinger. Meidän kokoontumispaikka oli Nissenin kahvila Aleksin ja Kluvikadun kulmassa, jossa oli kokouksia. Silveen säännöllisiä ollut, mutta... Oliko tämä niin kuin sinun ja Paven bisnes tavallaan? No ei bisnes, vaan meidän perustama. Ja näissä kokouksissa niin joku piti pakinan jostain ja keskusteltiin, soitettiin levyjä ja... Ja silloinhan ei siellä juotiin korviketta ja jotain tämmöistä. Ne oli oikein kivoja tilaisuuksia. Siihen vietettiin ilta ja meitä oli, ehkä siellä parhaimmillaan oli 50. Niitä paljon, sehän ei kovin suuri kahvilahan se ei ollut. Mitäs tämä tuli mieleen tästä kielisysteemi? Sinä ja Harrihan olette ruotsinkielisiä. Niin ei. No, Harrin kotona puhuttiin ehkä enemmän ruotsia, mutta Harrihan kävi suomalaista koulua ja minä kävin suomenkielistä koulua. Ja kotona mun isän oli kuollut jo 30, niin että äiti jäi leskenä hoitamaan kolmea poikaa ja sitten vielä mun isoäitini tuli huussolle, niin että kotona me puhuttiin äidin kanssa ruotsin kieltä ja Broidien kanssa
oli nyt semmoista sekakieltä, että vakostar haukidaan. Ja tuota, me pojat käytiin suomenkielistä koulua ja meidän niin kuin, koulukaverit oli tietysti suomenkielisiä, mutta niin kuin, koulun ulkopuoliset kaverit, siellä oli sekä että. Joo. Kun tuli vaan mieleen, kun siinä oli aika paljon ruotsinkielisiä oli mukana näissä jatsitouhuissa silloin joo, mutta ei se koska ei se ollut mikään. Se oli niin kuin luonnollinen juttu. Ei siitä koskaan tullut mitään skismaa. No niin, sitten tuli Jive Club jossain vaiheessa. No ja mä en oikein muista, minkä takia se Swing 45 muutettiin Jive Clubiksi. Muistan, Paavo on kertonut jotain, että siinä jotain häslinkiä oli viranomaisten kanssa jossain jotain, ja sitten piti niin kuin ikään kuin virallistaa jollain lailla koko systeemi. Joo, ja kyllä mä muistan, siis, koska Paavo aina hoiti näin niin kuin viralliset asiat, ja Paavolla on varmasti MAPEssaan on näitä dokumentteja jäljellä. Ja tietysti silloin semmoinen kaikissa näissä kokouksissa ja niissä tansseissa, joita me sitten myöhemmin järjestettiin, niin piti olla poliisiluvat, että koko tämä byrokratia oli hyvin, hyvin tarkkaa ja se piti hoitaa. No se Aiklap, se tavallaan on niin kuin virallisempi muoto tästä. Joo, no se, me tietysti kasvettiin sen homman mukana ja se virallistui ja sitten me ruvettiin järjestämään tuota Valderin salissa tansseja. Mm-hmm. Silloin kun sit tanssi oli kielto oli päätetty. Kielto oli päätetty ja silloinhan me tehtiin tietysti vähän verovilppiä. Siellä silloin tanssilippujen myötä piti myydä siis erikseen verolippu. Mm-hmm. Ja Valderin salissa niin se kassa oli niin kuin puolikerrosta ylöspäin, jossa myytiin liput ja sitten meni puolikerrosta ylöspäin ja ovella revittiin liput. Ja sitten meillä oli sitten tuttuja kavereita, jotka repi lippuja ja Paavo tai minä istuttiin kassassa ja myytiin lippuja, verolippu. Ja se, joka sitten siellä ovella repi liput, niin repi aina lippujen. Kuka oli tulossa sisään, niin repi Riikki ainoastaan sen pääsylipun. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa aina verot tuotiin takaisin. Repimättömät veroliput tuotiin takaisin. Se oli semmoista. Onneksi nyt jo preskribioitu rikos. Joo, sitä teki monet muutkin. Sitä teki kaikki tanssijärjestelmät, mutta tämähän oli siis, eihän tämä ollut mitään bisnestä. Me saatiin nyt debetakredit suurin piirtein menemään. No sitten näitä swing-klubeja sitten perustettiin muuallekin. Niin, tämä tuli sitten tuonne Kymenlaaksoon, Tampereelle ja Turkuun, Hämeenlinna. Ja sitten tuli Rytmikerhojen liitto. Sitten tuli Rytmikerhojen liitto. Mutta mä en niistä niinku muista, ne oli kans niinku, koska Paavo oli mitä mä sanoisin, enemmän siinä niin kuin organisatorisella puolella aktiivinen ja ekonomina, niin Paavo oli täsmällisempi kuin minä. Niin Paavo on ainoa kyllä. Teistä oli jonkunnäköinen tutkinto, kun hän oli ekonomi. Harjalla hän ei ollut myöskään. Paavo ei ollut, mä en tiedä valmistuksen, saiko se koskaan siis diplomi, koska siltä puuttu joku konekirjoituksen tentti, ja me kutsuttiin pitkään, niin Paavo oli melkonoomi. Joo, ihan hyvä. No kirjoitit samoin aikaan, kun tuli Ryhmikerhojen liittyvästä, te rupesit tekemään radio-ohjelmia 48. Joo, se alkoi siitä, että silloin siis, kun me oltiin tässä 45 perustettu, ja Hella Vuolijoki, hänestä tuli radion pääjohtaja, ja me kirjoitettiin kirjan Hella Vuolijoelle, että tulee liian vähän jatsia radiosta. Ja Hella vastasi, että tehkää itse. Ja siitä se alkoi. Mutta se oli kiva, että silloinhan piti
käsikirjoitus tarkistuttaa. Joo. Jouko Tolonen oli silloin, siis Jukka Tolosen isä oli silloin musiikkipäällikkönä. Ja hän tarkasti joka ikisen käsikirjoituksen. Ja muista mun omalle kohdalle sattui semmoinen, olin mä nyt kirjoittanut pakinan Benny Goodmanista, tai luultavasti Benny Goodmanista, ei samanlaista kirjoittanut, että maailman parasta jotain tämmöistä. Että maisteri Tolonen sanoi, että ette te näin voi sanoa, että te voitte sanoa korkeintaan, että mielestäni hän on erittäin hyvä, tai, mutta ei toimittaja voi sanoa, että hän on maailman paras. Joo. Ja se oli tietysti hyvin kasvattavaa, että oppi niin kuin sen silloisen radiokulttuurin ja kielen huolto niin kuin, suomen kieltä. Joo. Vaalittiin ja sitä hoidettiin ihan toista kuin sitten, kun tuli nämä kaupalliset radiot, jolloin siellä puhuttiin mitä tahansa. Ja te olitte tavallaan pioneereja omalla. Silloin oli ennen meitä, sodan aikana oli silloin tällöin jotain jatspakinoista. Se oli joku kotkalainen kaveri, mutta ne olikin siis semmoisia, että muutama kerran vuodessa. No. Mutta tietysti Paavon ja mun ansiosta tuli sitten. Ja varsinkin sitten siis, koska Armstrong oli ensimmäistä kertaa, oli se 49? 48 tässä oli. Joo, jolloin jatskirjoittelu lehdissä heräsi, koska silloin sen konsertin arvostelut kirjoitti lehtien klassisen musiikin arvottelijat, ja se arvostelu, mulla on ne, osa niistä on tuolla jatsarkistossa mun scrapbookissa. Ja ne oli siis ihan Jack Teagarden musta trumpetisti. Siis, ne oli täynnä asiavirheitä ja asiattomuuksia. Ja sen ansiosta, niin koska siitä nousi sitten hirveä lukijoiden ansiosta nousi aika iso protestiliike ja sen jälkeen tuli sitten lehti niin, että Åke Granholm Uuteen Suomeen, Sami Ahokas Demariin ja ketä, ne tuli aika paljon niin, että tämä kirjoittelu sai niin kuin asiantuntevia ihmisiä taakseen. Ja sen myötä sitten tietysti tuli uusia tekijöitä radion jatso-ohjelmiin. No sitten mennessä on tässä toinen, Rytmilehti. Ja sitten jossain vaiheessa Backmanson oli tavallaan jäädytön se lehden, kun... No se oli jäänyt. Backmanson omisti niin kuin lehden nimen ja sittenhän, kun me perustettiin Skandia-musiikki virallisesti silloin keväällä 1953, niin silloin perustettiin Skandia-musiikkia, rytmimusiikkia ja silloin nämä tavallaan sai niin virallisen muodon ja silloin Rytmilehti tuli mukaan kuvioihin. Ja Backmanson oli ollut silloin ennen sotia aktiivinen. Se oli rytmipoikien jonkinlainen manageri ja kaikkea tämmöistä. Mutta Backmanson oli sitten mistä ansaitti toimeentulonsa ravintola-alalla ja niin, että Backmansonin kirjoittelut oli liittyy ravintola-alaan ja sen erilaisia, että siellä tuli erilaisia skismoja ja sitten me jotenkin saatiin sitten Backmanson eroon pois siitä, että rytmistä tuli siis puhdas musiikkilehti. Joo, se oli aika jännä tapaus. Muuten tässä, kun siis rytmi ja Skandia perustettiin samana, tuliko Levybaari mukaan myöskin siinä vaiheessa? Se oli, joo. Me tavallaan niin perustettiin kolme yhtiötä. Joo. Ja eihän meillä ollut fyrkkaa ollenkaan. Ja
mun tuleva vaimoni rahoitti, lainasi meille fyrkkaa tähän alkuhommaan. Niin, että me saatiin siis Jaakko Furmanilta ostettua levybaari. Ja sitten me saatiin tää liikehuoneisto Hietalahden rannalta. Sen hallussapitäjä oli Sami Skurnik, basisti. Ja mutta siitäkin, silloin tämmöiset liikehuoneistot, ne oli kiven takana, että me jouduttiin siitäkin sitten siitä vuokrasopimuksen siirtämisestä maksamaan joku summa. Siinä muistaakseni yhdistettiin kaksi huoneistoa. Siinä oli asuunhuoneisto, siinä pian puolesta oli tämä liikehuoneisto. Ei vaan, se oli liikehuoneisto, jossa oli tämmöinen liikehuoneisto, joo. Ja sitten oli siihen kuului just takahuone. Ettei sinne mitään... Joo, haristus oli, joo. Siinä niin kuin etuhuoneessa oli kaksi kirjoituspöytää näin, niin kuin, ja sitten semmoinen pieni konekirjoituspöytä. Joo. Sitten me rakennettiin semmoinen lasinen erillinen huone. Ja sitten oli semmoinen takahuone, jossa oli varasto ja vessa. Joo, pikkuinen portaat, niin siinä oli keittiö. Ja sitten myöhemmin siinä pukkastiin kellariin reikä vielä senkin. Se voi olla, mutta se oli sitten taas mun aikainen. Mun jälkeen. No joo, okei. Ja niin tässä vaiheessa, kun tämä skanni perustettiin, oli myöskin Häkä-Kats oli mukana. Me oli siis Häkä-Kats, Paavo ja minä, jotka se perustettiin. Ja niin kuin mä kerroin just, että eikä Harri, olisiko niin, että me tiedettiin jo Harrin vanhempien niin kuin epäusko meitä kohtaan, että Harri ei ollut. Ja olisiko Harri ollut vielä silloin koulussa, mutta kuitenkin, että Harri niin kuin ei näissä kuvioissa ollut vielä siinä vaiheessa mukana. Mutta sitten tähän, kun tämä toiminta oli saatu alkuun, ja sitten me tehtiin Simon Bremin kanssa sopimus Carousel-merkin Suomen edustuksesta. Ja muistatko, koska tämä tapahtui? Ei, mulle jos siitä ei ole siis... Täytyy katsoa, koska noiden levyjen, mistä me nähdään ne julkaisupäivämäärät. Joo. Kato sieltä, kato Carouselilla, ne oli silloin Norman Grantsin. Tähän liittyy, että meidän piti maksaa olisiko se ollut niin, että sitten kun tämä Norman Grants juttu tuli mukaan, niin meidän piti maksaa semmoinen sopimustakuu, joka oli muistaakseni 300 000 markkaa. Ja me ei saatu Suomen Pankilta lupaa valuutan siirtoon. Niin. Tai me ei anottu, mutta siinä oli jotain hämmenkin, jolloin minä ostin matkalipun Tukholmaan, pakkasin taskuun niin 300 000 markkaa seteleen, joka oli helvetin monen nippu. Ja silloin siihen aikaan saa Tukholmassa vaihtaa pankeissa aina 20 000 markkaa per käynti pankissa. Joo. Että mä kuulin, ja sitten mä tapasin jonkun tutun mimmin Tukholmassa. Me kuljettiin pari päivää Tukholman pankkeissa, vaihdettiin 20 000 markkaa per pankki, että saatiin tämä 300 000 markkaa vaihdettua kruunuun ja maksettua tämä kosumma Carouselille. Tuli vielä mieleen, että mennään vielä vähän, siis se olisi vuosina 1951-1953, sä olit akkuteollisuuden palveluksissa. Joo, silloin sä tulit mukaan tälle äänilevyalalle. Se oli niin, että mä olin silloin siis ennen tätä akkuteollisuushommaa, niin mä olin noissa huolintaliikkeissä duunissa. Ja se oli hirveän kiva homma. Ja mä ajattelin, että okei, että jos mä en saa niin kuin musiikkialalta duunia, niin tää on mielenkiintoinen kansainvälistä hommaa ja vaihtelevaa. Ja tämän huolintaliikehomman aikana, niin siellä meitä oli niin kuin kolme huolitsijaa ja sitten osaston pomo, joka hoiti ne isot suuret asiakkaat. Me kolme hoidettiin sitten niin kuin privaattiasiakkaat, ja minä nuorimpana sain tietysti hoitaakseni sitten niin kuin pienempiä asiakkaita, ja yksi niistä oli levytukku, jolloin mä olin tuntenut Saarikon jo siis
pikkupuhasta lähtien meidän kesämökistä Sipoosta. Mutta kuitenkin niin mä hoidin siinä niin levytokuun huolintoja. Ja sitten Ossi Aalto, kapellimestari rumpali, oli silloin lisenssivirastossa töissä. Niin hänellä oli usein asioita meille päin. Ja mähän olin tutustunut Ossiin taas sitten, kun käytiin kuuntelemaan Ossin bändiä, Veli-Sovissa ja niin poispäin. Ja sitten Ossi kerran sanoi käydessään siellä huolintaliikkeessä, että hei, että tämmöinen firma kuin Akkuteollisuus, niin ne on alkanut äänilevyhommaan ja sitä on yksi insinööri hoitanut noin vasemmalla kädellä, että nyt ne haluaisi sinne kundin, että kiinnostaisiko sinua. No, totta kai, että Ossi Aallon ansiosta mä pääsin kiinni oikeasti äänilevyalaan. Mm-hmm. Joo, ja sinä on sätkipenä sitä, se on aika enää muuten. Muuten sitten Akkuteollisuus jatkoi aika pitkälle sun jälkeenkin vielä sitten toimintaa. Se jatkoi. Ja Akkuteollisuuden alku oli aika jännä. Silloin kun mä tulin, niin oli valmistunut juuri. Mä tulin sinne siis 50 vuoden alussa. Ja edellisvuonna niin oli valmistunut uusi tehdas Tikkurilaan, jossa valmistettiin akkuja. Muun muassa akkujen koteloita ja tämän akkuteollisuuden johtaja. Tämä akkuteollisuus oli siis yhden ruotsalaisen yhtiön suomalainen sisäryhdys. Siis joka tehtiin silloin ennen Skandian perustamista, niin mistä se syntyi se idea, että teette omalle Skandia-merkille oman levy? No katsottiin, kyllä tämä tietysti oman yhtiön perustaminen oli meillä kaiken aikaa muhimassa. Joo. Mutta sinä olit vielä vieraanvallan palveluksella? Mä olin vieraanvallan palveluksessa, mutta sehän oli tavallaan kaikki niin kuin pohjustusta tulevaa varten. Jees, joo, ja Kalevi Hartia ja se bändi, ketkä siinä oli, Lehtosen Pena oli rummuissa ja Heikki Tiijainen soitti klarinettia, ja Heikki Tiijainen klarinetti teki muuten Skandian logon, suunnitteli, ja oli hyvin paljon mukana rytmin graafisessa suunnittelussa. Joo. Heikki Tiijainen ja toinen, joka oli meillä Skandiassa auto, niin kun, tämä teki paljon graafista duunia, oli Osmo Valli. Teki nuottikansia ja luultavasti Heikki Tiijainen oli mukana nimenomaan rytmin taitossa ja rytmin logossa ja näissä. Jees. No joo, sitten olit 2 vuotta ja olit sitten siellä ja mikä sä olisit sitten luopumaan sitä Skandian osakkuudesta? No oli se, että me perustettiin sitten Skandia virallisesti 53 keväällä. Ja mä menin naimisiin 53 syksyllä ja Maija syntyi syksyllä 54 ja sitten siis perheeni isänä niin tuli niin kuin toisenlaisia velvoitteita ja Skandiassahan me ei tienattu mitä. Me tehtiin duunia siis vuorokauden ympäri ja näin. Ja sitten mä totesin, että okei, että ja siinä vaiheessa Harri oli tullut mukaan kuvioihin. Ja sovittiin näin, että mä myyn mun osakkeeni ja jaetaan tasan Harrin, Paavon ja Häkän kesken. Ja tässä yhteydessä mä muistan, kun mä menin sitten kauppaneuvos Lindbergin juttu sille Fatserelle. Tai tosin hän ei ollut silloin vielä kauppaneuvos ja tiedostelemaan duunia. Ja hän suhtautui tietysti vähän epäille, että
että koska mehän oltiin aikamoinen tavallaan kapinallinen yhtiö silloisissa niin kuin konstellaatiossa ja suhtautui minuun, mutta vähän epäillä, että miten olet vieraan yhtiön vakoilija tänne pyrkimässä, mutta sitten kuitenkin sain sen toimen ja olin siis sen Fatsenin äänilevy vähittäismyynnin niin kuin pomo. Ja sitten niin äänilevyjen maantuonti rupesi pikkuhiljaa vapautumaan, jolloin tämä tuontipuoli tuli mun vastuulleni. Ja siellä meitä oli siis niin kuin taustalla hyvin pieni ryhmä. Siellä oli tuotantopuolella oli Kärki, Helismaa, Kullervo, Jaakko Bori. Ja niin, että me oltiin hyvin paljon yhdessä, niin että mä jollain tavalla olin, ei nyt aktiivisesti mukana tuotannossa, mutta tavallaan mukana siinä tiimissä ja myöskin kaikki yhdessä oltiin niin kuin mukana valkkaamassa ulkomaista tuontirepertuaaria. Tuli mieleen, kun mä katson tässä sun tätä CV:tä, niin tuossa on sillä tavalla, kun sä niin kun lopetit Skandialta ja sitten aloitit musiikkifasolla, niin siinä on kuukausi väliä. Vietit sen niin kuin kuukauden kesäloman sinne kesällä, vai onko tämä vai? Mutta te katsoin. Luultavasti on. Joo. No okei. No mennään vielä tuon Skandian alkuvaiheeseen, jolloin sä oot vielä mukana siinä. Niin yksi, mikä mä oon huomattu, jos mä oon katsonut noita vanhoja annaleita näistä levytyksistä, niin näytti siltä, että kun Skandia aloitti, niin aika lailla semmoisen vanhan musiikin kanssa, taikka siis siellä ei pyritty mihinkään uuteen. Siellä on, mä en muista ihan tarkkaan niitä taitoja, että siellä on aika paljon tämmöisiä jo ystävällä taiteilijoita. Sitten siellä oli näitä sovittajia, oli Gottschinski ja tällä, että se aika lailla niin kuin varman päälle lähti siinä se. Ei siellä Gottschinski ole. Kato, silloinhan peruuttamisen aikoina, niin silloinhan Matti Viljanen oli tavallaan tulokas koko tähän niin kuin ammattiporukka, mutta emme kun ei. Kyllä siinä on ainakin, että kun mä oon katsonut näitä hakemista, siellä on, mä en muista ihan tarkkaan mitä levyä siellä on, mutta Gottschinski oli kanssa. Kato, koska mun jälkeenhän, kun mä olin lähtenyt, niin Skandiahan osti Riskolta Leijonamerkin repertuaarin. Ja siellä oli paljon tämmöistä pikkuklassista. Sä luultavasti sotket niin, koska meidän siis ne alkupuolen levytykset oli tota, se oli ensin ollut jatsihenkisiä. Ja ensimmäinen artisti, joka buukattiin, oli Anneki Tähti. Ahaa. No joo, no sitten no ilmeisesti on. Ja sitten siinä ihan näitä Skandian ensimmäisiä äänitteitä oli tuota Ekin Armi, joo, jonka Olavi Virtalaulo. Ja tuota, ja mä muistan Annekin tämä Monrepo, niin sitten Aili Runteen teksti oli pitkään ollut mun pöytälaatikossani. Ja me niin mietittiin, että mitä me tehdään. Ja meillä oli vaihtoehtoisena laulajana, oli Auvo Nuotio, oli yksi, koska hän karjalaisena. Niin kuin. Ja mä muistan, mä olin jo sitten lähtenyt tuota Skandiasta veksi. Ja kun Annekin Monrepo tuli lauantaan toivotusta, mä kuulin sen, niin mun tuli heti tuli niin kuin kirveellä päätä, jumme, tästä tulee hitti. Kun siinä sattui niin kuin asiat, vaikka Annikilla ei ole mitään tekemistä Karjalan kanssa, mutta siinä vaan kaikki asiat sattui kohdalleen. Levy ilmestyi, luultavasti sää oli just siihen
tunnelmaan sopiva. Ja no sitten siinä oli se, että se on aika jännä, että Eki Lindström ei sitä kertonut, mutta se on muisten lähteistä ollut se, että Eki tarjosi kappaletta ensin Kärjelle, ja Kärkis tykkäsi, että ei tämä ole mikään oikein hittisysteemi. Ei, kato, teksti oli, Aili Runteen teksti oli meillä siis, Aili oli antanut sen meille niin kuin tuotantoa varten. Ahaa. Ja meiltä se meni sitten Ekille sävellettäväksi. Ja no, esimerkiksi Topi itse kertoo muistamissaan siitä, että se on hänen suurimpia virheitä oli se, että hän ei huoli sitä kappaletta sillä aikana. Pauli kertoo kirjassa just siitä, että se oli Topille ekana tämä. Se voi olla, mutta sen mä muistan, että siis, se voi olla, että kun Eki oli saanut sen tekstin, että hän oli sen niin kuin valmiin paketin kanssa sitten kulkenut. Mutta sen mä muistan, että se Aili Runteen teksti oli pitkään mun pöytälaatikossa. Joo, nimenomaan sulle. Tai meillä oli siinä, Skanner oli siis kaksi kirjoituspöytä, oli niin kuin ikkunapäin ja niiden päädyssä oli pieni konekirjoituspöytä, jonka pöytälaatikossa oli tänään. No tuossa kanssa me kerrottiin jossain just siitä, että toi nuotio teki jotain tarkennuksia tekstiin myöskin jossain vaiheessa. Kun nuotion pitäisi levyttää tosiaan, niin hän olisi tehnyt sen tekstin jotain muutoksia, mutta ilmeisesti niitä muutoksia ei koskaan sitten hyväksytty. Että se oli se koska Ailihan oli tuota karjalainen, että en mä usko, että... Sori, ootas pikkusen. Joo, okei, okay. No mutta tota, joo. Mä itsekin tiedän niin. Vähän, mitä mä oon tehnyt. Mitä sä tein, se on ihan hyvä, joo. Niin tota, joo, no mutta se, kun sitten sä myit sen Skandian, tai osuuteen Skandiassa sitten ja levybaarissa ja Rytmissä. Mutta mitähän se tapahtuisi jollain lailla sun jälkeen sitten, kun rytmimusiikki jää niin kuin Paavon omistukseen ja Harrihan ei ollut mukana siinä ollenkaan jossain vaiheessa. Mä en tiedä, mitä keskenäisiä niin kuin uudelleen järjestelyä tekee, mutta se oli selvää, että Harrihan keskittyi levytuotantoon, koska hänellä oli, se oli hänen niin kuin, kyllä. Ja Rytmilehti ja konsertit, niin ne oli sitten niin kuin enemmän Paavon. Ja levybaari myytiin sitten Häkälle. Häkä katseltaan se sitten. Ei kato, kyllä se. Että se oli koko ajan Skandinavia. Mun tietääkseni oli. Joo, no sen mä muistan. Koska mä niitä, niin kuin, vaikka me tietysti erottiin hyvinä ystävinä ja oltiin jatkuvasti tekemisissä, mutta en mä niistä yhtiön sisäisistä niin kuin siirrosta ennen mua koskenut, enkä mä ollut niistä niin kuin sillä tavalla kiinnostunut. Joo. No sä et ollut sitten mukana esimerkiksi silloin, kun Saukki tuli mukaan sitten tavallaan siihen tuotantotiimiin puhtiin. No mä oon asunut Saukin kanssa samassa talossa 5-vuotiaasta alkaen, niin että Saukki on todella mun lapsuuden ystäväni, mutta silloin kun Saukki niin kun tuli Skandian sopimuksella tekstin kirjoittajaksi, niin mä en tietenkään siinä vaiheessa ollut mukana, mutta totta kai on Saukin kanssa ollut tekemisissä tekstin teettäjänä kautta vuosien. No sitten vielä myöhempinä aikoina oli musiikkiviestissä. Teillä oli tämä Jatskoonen, missä olit sinäkin mukana, ja Paavo ja Harri. Tai niin sun nimessä oli siinä mukana myöskin. Jatskoonen. Joo. Oli. Mä just sain tämän, en ehtinyt vielä kuunnellakaan. Jatsforum. Nauhoitus vuodelta. Se oli taas musiikkiviesti nimessä lehdessä. Oli Jatskoonen niminen. Oliko siis niin kuin kirjoituspalsta? Oli. Jaa, no levyarsalle palsta, mikä oli tämä musiikkiviesti oli Fasun lehti. Se oli silloin Fasulla ja Luunissa. Ja siinä arvostettiin jatslevyjä ja sitten aika pitkälle justiin näitä glanssilevyjä, näitä
kun ne tuli Skandialle silloin. Niin, niin... Se voi olla, mä en niin kuin, mulle ole siitä jäänyt mitään. Joo. Et, ihmeellistä muistuu. Sun nimensä, eli mun siinä ingressissä on, että et se oli... oli mut... Yhdessäkään me valittiin, niin, no silloin ei ollut valikoimisen varaa, ei tullut niin hirveän paljon. Mutta teillä oli kuitenkin aika kiinteä yhteistyö, olisitte niin tavallaan Skandialla ja Fasulla siinä vaiheessa vielä, että Fasu tavallaan markkinoi näitä Skandian levyjäkin. Joo, kato nyt, mä en muista koska niin kuin, koska silloin alkuaikoina, silloinhan me hoidettiin jakelu itse. Mm-hmm. Ja sitten mun jälkeen Levytukku ja Saarikko tuli jollain tavalla kuvaan mukaan. Ja varmasti sitten vuosien saatossa niin yhteistyö Skandian ja Fazerin varrella pehmeni. Niin. Koska siellä varmasti oli enemmän niin kuin samantapaisia intressejä. Joo. No, sulla on noin Paavon kanssa oli yhteistyötä kuitenkin sitten myöhemmin. Tuossa oli esimerkiksi Kaleidoskooppi. Kaleidoskooppihan me tehtiin siis. Me tehtiin, vuonna 62. Se alkoi kesällä 62. Joo. Ja päättyi kesällä 67, että me tehtiin 250 lähetystä. Ja se oli aika kova. Se oli silloin TV nyt ei ollut vielä siis niin hirveän suurta, mutta siis Kaleidoskooppi, silloin tehtiin siis jonkinlaisia kuuntelijatutkimuksia, niin Kaleidoskooppi oli siellä oli ykkösenä oli radiossa oli kai aamuhartausuutiset ja Kaleidoskooppi. Ja Kaleidoskooppi päihitti monta TV-ohjelmaa siinä vaiheessa. Ja se oli todella siis suosittu ohjelma ja me tehtiin sitä antaumuksella. Se oli, kun Eke Melakoski antoi meille sen niin kuin toimeksiannon ja antoi meille vapaat kädet ja sitten me Paavon kanssa todettiin, että tehdään tästä niin kuin tietyllä tavalla musiikkilehden omainen ohjelma, että siinä soitetaan musiikkia laidasta laitaan. Joo. Haastatellaan artistia, luotaan, soitetaan kuuntelijoiden toivelevyjä ja puffataan omia. Joo, mutta siinä me oltiin kyllä hyvin, hyvin tarkkoja, koska me tiedettiin, että kollegat tarkkailivat meitä tarkasti. Ja varsinkin Topi Kärki, joka oli hyvin seurasi hyvin, hyvin tarkasti, mitä radiosta soitettiin, niin me Paavon kanssa oltiin hyvin tarkkoja siitä, että levymerkkejä soitetaan suurin piirtein niiden niin kuin markkinaosuuden suhteessa. Joo. Että kukaan ei pääse meitä niin kuin sen asiasta mollaamaan. Mutta radion sisällä oli sitten joku tämmöinen ohjelmalautakunta, jossa istui sekä ohjelman niin kuin ohjelmapuolen ihmisiä että teknisen puolen ihmisiä ja Paavo Arni, joka silloin oli radion tekninen johtaja. Niin mä muistan Melakoskenenkin sanoi, että hän oli monessa kokouksessa yrittänyt häätää Paavoa ja mua pois, että mitä nuo kundit tuolla istuu myymässä omia levyjänsä, niille maksetaan siitä. Tämä oli aika ennen, kun mä myöskin itse olin 60-luvun alussa, silloin mulla oli myös omia sarjoja, en muista edes, mikä, no joku nyt oli kuitenkin semmoinen aika vakituinen sarja, mikä tuli kerran kuukausi tai jotain muuta. Ja silloin sitten jossain vaiheessa joku kanssa ihmetteli, että miten siellä nyt kolme äänelevyyhtiön kundi on, sinä ja Paavo ja minä, että mä en ole Skandias kanssa töissä ja siellä on hirveä halabolo, mutta ei sitä sitten koskaan mitään sen ihmeempää tullut, kun joku sanoi, että ne on asiantuntijoita. No, sitähän me oltiin ja mä luulen, että me kaikki niin kuin tiedettiin, että meidän asema on eräällä tavalla hyvin kyseenalaistettu ja me
yritettiin hoitaa hommamme mahdollisimman hyvin ja puolueettomasti. Kyllä, kyllä. Joo, kyllä. Eikä suinkaan voinut tehdä mitään ainakaan kovin härskejä kutinpäin vetoja. No mites te olitte tosiaan kilpailuja jota Skandia-musiikkia, musiikkifatseria myöskin myöhemmin, sit, kun se tuli diskofoniin, niin se oli myöskin, te olette niin keskenneet tavallaan kilpailuja, mutta te olette kuitenkin hyviä kavereita. Joo, jatkuvasti. Ja silloin koko siis toi kilpailu oli se oli puhdasta, ei siellä tehty mitään semmoisia ikäviä välistävetoja. Silloin oli kova skaba tietysti levytyslupien, eli kustannus, ulkolaisten iskelmien kustannusoikeuden saamiseksi. Ja ne lähteet, tämän oli meillä kaikilla, ne Tukumassa oli 3 tai 4 firmaa, joille niin kuin valtaosa Skandinavian kansainvälisistä Skandian oikeuksista kasaantui, niin se oli, että kuka ensimmäisenä vapaille ehti. Eli me kaikki seurattiin tietysti, mitä maailmalla tapahtuu, ja sitten piti tsekata, että kuka on nyt Come Priman skandinaavinen kustantaja. Mä muistan just Come Priman suhteen, niin se oli kai Stikkan Andersson, joka oli tuota sen skandinaavinen kustantaja. Ja mä soitin Stikkalle siis tuntia ennen kuin Jaakko Boori tai jotain. Että nämä olivat hyvin tämmöisiä niin kuin kivoja kilpailuja. Ei siinä tullut mitään hard feelingsia. Leikillä me tietysti kiroiltiin ja sätettiin toinen toisemme, mutta kaikki tapahtui niin kuin ystävyydessä, ja me oltiin sitten siviilissä kuitenkin hyviä ystäviä. Ja Pavelhan tosiaan oli sitten Skandian kanssa hyvät suhteet jo vannasta, esimerkiksi metronomen ja Karusalin kautta sinne myöskin kustannuspuoleen. Joo. Kaikkea oli siis, koko tämä piirihän oli hyvin pieni, että sanotaan, Tukumassa niin oli 10 vaikutusvaltaista ihmistä, joiden kanssa piti tulla toimeen ja joiden kanssa oli tärkeää olla erittäin hyvät suhteet. Ja siinä oli ilmeisesti myöskin semmoinen systeemi, että just kun ajatellaan Skandia ja sitten metronome Karjuslain homma, niin nämä olivat kaikki tämmöisiä dynaamisia uudempia yhtiöitä, jos ajatellaan niin kuin Fasu Dekka näin, niin oli tämmöisiä. No kato, silloinhan oli, voi sanoa näin, että Skandian myötähän tuli niin kuin uusi sukupolvi. Joo. Alalle. Ja sama koski myöskin Karjuslain metronome. Ne oli niin kuin nuoria, se henki oli. Joo. Samanlainen. Suuntaa angloamerikkalaisesti suuntautunut ja tiettyä aggressiivisuutta. Joo. No mites diskofoni sitten tuli tavallaan sen tietyllä lailla, siis voidaan sanoa, että se tuli niin kuin Fasun kylkiäisenä, vai miten voisi sanoa sillä lailla, että tavallaan irtää? Diskofoni perustettiin 1956, joo, kun RCA oli sanonut irti jakelusopimuksensa Emin kanssa, joka oli kestänyt siis siljana vuotta. Mm. Ja Sixten Eriksson Ruotsista oli tietoinen tästä, ja hän tiesi, että RCA:n pomot on Genevessä silloin ja silloin. Hän hyppäsi koneeseen ja sai nämä ihmiset käsinsä ja sai solmittua Skandinaavia koskevan jakelusopimuksen. Ja sen sopimuksen yksi ehto oli se, että RCA-firma täytyy olla itsenäinen, juridisesti erillinen yhtiö. Joo. Ja Ruotsissahan oli silloin, Sixten Eriksson oli hänen johtamansa firma oli Telefunken Försäljnings AB, joka oli niin kuin Telefunken levyjen jakeluyhtiö. Ja sitten perustettiin
Gramofon AB Elektra hoitamaan tuota RCA-puolta ja vastaavasti Suomessa Discofon. Ja silloin kun mä olin sitten Fasulla, niin Bengt Liljeroth, joka oli sähköliikkeiden hallinnollinen johtaja, oli hoitanut tätä levypuolta noin vasemmalla kädellä. Kaikki oli Fazerin jakelussa. Ja kaikki oli suht vaatimatonta, mutta sitten tuli Elvis ja mä taas olin taas Fazerilla kontaktina sähköliikkeen ja Discofonin välillä. Ja sitten Bengt kysyi mulla puhelimessa, että nyt tämä rupeaa paisumaan liikaa vähän mulle, että tiedät sä ketään, joka tulisi hoitamaan tätä näin. Sitten mä sanoin, että miksi sä kysyi multa? Tuut sä? Juu. Se oli sillä... Ja miten sinun täällä, joku kertoi justiin, tai en tiedä onko se huu, tai tuommoinen epävarainen tieto justiin, että siis tämä oli niin kuin ruotsalais-suomalaisomistajana, että sulla olisi ollut fyrkkaa myös tässä Discofonissa kiinni. Alun pitäen Discofonin osakkaat oli Ruotsissa oli 50% osakkeista ja Suomessa oli osakkaana sähköliikkeiden kauppaneuvos Hietanen, Bengt Liljeroth ja Fazerilta Roger Lindman. Ja sitten ja mä tulin sinne siis ihan palkattuna äijänä ja sitten vuosien saatossa niin Bengt Liljeroth halusi keskittyä niin kuin sähköliikkeiden hommiin ja hän myi osuutensa minulle ja sitten kauppaneuvos Hietanen kuoli ja mä sain kuolinpesältä ostettua ne osakkeet ja sitten sain tuota ostettua Roger Lindbergin osakkeet. Tämä tapahtui siis vuoden varrella. No, minkälainen osuus sulla sitten oli loppujen lopuksi siitä Discofonista? Tai onko se liikesalaisuus? Ei, se oli liikesalaisuus. Mutta silloin se oli siis, koska mä halusin, että silloin kun mä tein tämän dealin Liljerothin kanssa, niin kun hän olisi halunnut antaa kaikki veksi. Mä täällä täytyy pitää jotain, että koska tämä on kuitenkin ollut tärkeä osa sun elämästä, niin että hänellä oli jotain. Mutta siinä yhdessä vaiheessa niin olisiko ollut niin, että mulla oli 145 ja Bengtillä oli 5 ja Ruotsissa oli 50. Jotain tämmöistä. No. Ja sitten kun Gugi tuli kuvioihin mukaan, silloin taas nämä tapahtui monenlaisia muutoksia. Joo. Sitä niin kuin olin ulkona silloin kuviosta, joka päästä kuukin tuli mukaan. Mä en sitä tiennytkään, että mitä sen kaikki tapahtui. No se nyt ehkä tähän kuulukaan sitten. Ei välttämättä. Ei välttämättä, joo. No niin, sä oot kuitenkin ollut aika pitkään aikaa ollut niin pois noista kuviosta. Ollut hetkinen siis 14, mä oon ollut 20 vuotta. Niin. Vähän päällä. Joo. Jees. Onko sinä koskaan harmittanut se, että silloin aikana sitten lähdit pois sieltä Skandiasta, että sinä et jatkanut pitempään, kun sinä olisit alkoi nousuvan? Joo. En mä tiedä, minua harmittaa. Minua tietysti se, että kun olen lähtenyt, niin kohta sen jälkeen tuli Monrepo. No se tietysti, että minä olin odottanut puoli vuotta, niin, mutta toisaalta niin mulla on ollut onnellinen elämä ja mä oon ollut tyytyväinen. Mä en ole tehnyt suurempia mokia ja tähän työn rupeamaan on sisältänyt hirveän paljon kivoja asioita. On saanut olla työskennellä lahjakkaiden, innokkaiden ihmisten kanssa. Ei mulla ole mitään katumista. Ja se, että jos rupeaa vatvomaan taakseen jääneitä, niin siitä se ei se ole kivaa.
pitää katsoa eteenpäin. No, tuli vaan mieleen se, että jos olisi ollut aktiivisesti mukana Skandiassa, niin olisiko se toiminut eri lailla, että olisiko sen tarina ollut erilainen, koska kun katsoin tätä Discofonia silloin, kun sä oot siellä johtanut, niin siinä on sellainen tietty ideologia ollut aika paljon perimmäisenä aina, että semmoinen tietty taiteellinen pyrkimys ja muuta, että Skandi oli niin paljon kaupallisempi tietyllä lailla. No, se ehkä johtuu mun niin kuin perhetaustastani, ja mulla on ollut aina semmoinen, mitä mä sanoisin, kuulostava hienotasana ideologinen peruskuva, semmoinen, että levyyhtiön täytyy myös jollain tavalla olla mukana musiikkikulttuurin kehittämisessä, eikä vaan leikkiä hittikonetta. Mulla se on tietysti kiva, jos levy nousee listoille ja tulee. Se on kiva, mutta kyllä mulle tuottaa enemmän tyydytystä se, että mä oon saanut aikaan levyn, joka on taiteellisesti, musikaalisesti tasokas ja myynyt sen verran, että se maksaa itse itsensä. Mutta se, että onko se lista 1 tai listan 17, niin se ei se nyt ole niin. Tässä on aika ennen, että ympärillä on tavallaan sulkeutunut, kun ajatellaan sitä, että tuli Skandiasta, tuli Finskandia ja sitten jossain vaiheessa Discofoni nämä kotimaista lisät myytiin Fasulle ja sitten, tai Warnerille, ja nyt se on, niin kuin samaa puljaa kaikki ollut tässä sitten Warneria. Ja siellä on myöskin nämä sun ideologiset levyt ollut samassa Skandian ja Fasun näiden kamojen kanssa, kun on tehty näitä uusia julkaisuja. Se on niin semmoinen aikamoinen sekametelisoppa ollut nyt. Se on sekametelisoppa, ja sehän mua tavallaan huolestuttaa nyt, kun Warnerilla on siis, voi sanoa, että niiden arkistossa on koko Suomen kevyen musiikin historia. Ja ne on hoitanut sitä kohtuullisen hyvin, mutta tietysti, koska se toiminta kuitenkin perustuu debit credit ajatteluun, niin siellä arkistossa makaa siis hirveä määrä hienoa musaa, joka olisi kiva saada esiin, mutta markkinat on kovat ja varsinkin se, että nyt kun kaikkien isojen levyyhtiöiden päämiehet asuu jossain hemmetin kaukana, niin ei niillä ole intressiä. Eikä minkälaisia siteitä suomalaisen kulttuuriin esimerkiksi. Niin, ja eikä ne halua niin kuin sijoittaa siihen mitään, ja se on karskia bisnestä. Joo. Tosi tässä nyt pikkusen on viime vuosikymmenen muuttunut. Tämä nyt on paljon tehty tämmöisiä nostalgiakokoelmia, joissa on näitä vanhoja äänitteitä julkaistu uudelleen CD-kokoelmia, sillä että saatu niin kuin uuteen asuun niitä ja ehkä uusille polvillekin kuunneltavaksi. Tässä on yksi tietysti on tämä radion ohjelmapolitiikka, mikä on hirveän surkea siinä, että siellä on hirveän määrä levyjä, joita ei koskaan soiteta. Joo, se on surkeata siis. Kun siis ajatellaan, mä muistan, nyt meillä oli yksi Grammys-kokous tässä syksyllä,